Alle 45-vuotiaat suomalaiset käyttävät keskimäärin enemmän aikaa suoratoistopalveluissa kuin tavallisen TV:n parissa. Kuinka paljon helsinkiläiset käyttävät kuukaudessa rahaa suoratoistopalveluihin? Siihen joitakin kymppejä menee. Sitten mä aina välillä tartun sellaisiin tarjouksiin, että saa just kuukauden ilmaiseksi ja näin. Mutta kyllä yleensä ehkä silleen parikymppiä ainakin. Kuinka paljon vietät aikaa suoratoistopalveluiden ääressä? Se vaihtelee tosi paljon. Välillä en muutama viikkoon ja sitten välillä katson joku sarjan putkeen kokonaan. I think every day a little bit, like up to 30 minutes maybe. I think probably you mean like Netflix raising their prices, that type of thing. So I think if we were home, we would probably cancel it. But since this is our only option in English, we keep it. So yes and no. Onko inflaatio vaikuttanut suoratoistopalvelujen käyttöösi? Ei se tos, mä oon niin suurpiirteinen bohemi, että mun pyörii aina jotain niin kuin ihan turhia juttuja luottokortilta, mutta ei sille voi mitään. Mä menen haaskuuseen. I'm using only one, then not really. No on se siinä mielessä, että mä mietin tarkemmin, että mitä mä haluan tilata ja että mihin on varaa. Että jossain vaiheessa huomasin, että oli kertynyt aika paljon niitä ja sitten aloin laskea, että paljonko kuukaudessa menee siihen rahaa, niin sitten vähän vähensin sitä määrää.